Henri sillan pää maalilla ja sitten homma käyntiin. Boksalla Norjalle jo keskiympyrässä. Tänään pelataan täysi kierros, mutta katsotaan mitä tästä tulee. Voutilainen pelaa hyvin ja lähde. Ja nyt on lähteellä paikka, tuosta täytyy tehdä maali, mutta Hilander loistava jalkatorjunta. Ei onnistu Juho Lähde tekemään. Siinä oliko ollut, mutta pelaa joka tapauksessa uudella stadionilla. Se on päivänselvä asia. Gisers Hietalahti. Siellä jaksetaan laulaa ja nyt on aihetta lauluun, kun Lähde tako. Toinen paikka, Juho Lähde, SJK Laina tako vasurilla ohi maalin. Ai ai, rynnii sinne. Rynnii tuonne VPS puolustuksen väliin, mutta pallo ei koskaan hänellä perille saakka tule. Honkaniemi hakee hieman askelmerkkejä ja nyt nostaa pallon tuonne Ilveksen boksin rajalle. Sitten Soiri. Soiri, joka on 1-1 tilanteessa, on erittäin hyvä. Pystyy nostamaan pallon Mäkelä, mutta ei yllä tuohon palloon. Sitten palloja pyörimään tuonne boksiin, mutta siihen ei Voutilainen kunnollista ottelu käynnissä. Ja Björk ei ole vielä maalitili avannut tällä kaudella. Ehkä se on sitten vielä tulossa. Näin, tähän päättyy sitten tämä mielenkiintoinen ja ehkä hieman osittain jopa sekava avausjakso. Lahti, hieno kaksikko haasteella. Kari Pyy, sieltä lähti. Kari Pyy Hidroessa hyökkäykseen tänään. Honkaniemi, Björk, Honkaniemi, Mäkelä. Ykkösellä koittaa jatkaa sinne. Lähde. Pallo jää sinne edelleen pyörimään ja se jää pyörimään vaarallisesti tuonne Ilves maalille, mutta Hilander hoitaa kuin hoitaakin lopulta tämän tilanteen ja pientä hymyä sieltä irtoaa. Ei mitään pientäkään, vaan Mika Hilander on suorastaan riemuissaan hämmennyksissä tästä tilanteesta. Miten ihmeessä se pallo nyt tällä lailla pomppii? Mutta mikä siinä? Se pomppii syliin lopulta. Tästä kaudesta optio vielä sitten ensi kaudesta. Toinen keltainen kortti. Soiri. Björk. VPS on nyt ottanut hieman otetta taas pelistä. Jotain lääkkeitä tuon Ilveksen puolustuksen murtamiseen pitäisi löytyä. Tuleeko tästä Soiri? Ja kyllä laukoo! Gisers Hietalahti torjuu. Tuomas Kyylä, jolta on nähty tällä kaudella yksi Hietalahden komeimmista maaleista koko kaudella. Siinä oli kyllä Soirilla jo itselläkin vetopaikka, mutta päätti vielä, että pannaan papahtuu. Siellä on muutama osuma nähty. Toni Björk ja hirvittävä paini tuossa boksin rajalla ja sitten pusketaan ukkoa kohden maalia. Pallo jää jonnekin sinne pyörimään, Lähde ei pääse siihen kunnolla. Ja näin Ilves purkaa nimenomaan Ala Myllymäki siinä tilanteessa oli. Ja näin Nevalainen ja yleisö käy aika kuumana jo täällä Hietalahdessa nyt Nevalaisen vihelyksiin. Muistista kun Brockhusen jättää pallon siinä, nyt painaa sitten Tamminen, painaa niskakyyryssä, painaa kovaa. Saa sieltä pallon hetkellisesti itselleen. Mutta ei onnistu toimittamaan sitä, ei vaan siitä tulee VPS:n vapaa potku. Se tulee nyt mainiosta paikasta. Eero Tamminen siellä vilahti kuvissa. 10 minuuttia varsinaista peliaikaa jäljellä. Valot tuovat varjoja kentälle. Tuomas Kyylä menee pallon taakse Timi Lahti maalille. Sinne menee myös 2-metrinen Joe Brockhuysen. Numero 24 Brockhuysen, kun siellä vedellään sitten varpaille partavahtoa ja katsellaan kohta puolin tuonne pallon suuntaan VPS:lle. Hyvästä paikasta nyt vapaa potku ja nyt aletaan elää pikkuhiljaa tämän ottelun ratkaisuhetkiä. Sieltä se lähtee, se tulee matalana ja se tulee maaliin ja sieltä nousee 2 metriin Joseph Brockhuysen ja räjäyttää Hietalahden hirvittävään hurmioon. Se oli yksi kauden tärkeimmistä maaleista ja eihän kukaan yletty edes onnittelemaan tätä miestä.
siinä uudestaan Joseph Brookhaisen, hyvät ystävät. Voisi sanoa, että viides kosketus palloon tällä kaudella. Toinen kerta kentällä. Brookhaisen ei yhdessä ottelussa mahtunut edes kokoonpanoon. Pelasi ensimmäisessä ottelussa muutaman minuutin näitä jäännösminuutteja. Suojasi hyvin palloa, pääsi hyvin harhautuksiin. Harhautuksikin ympyrässä lähes. Nyt jolkottelee tuonne maalilleen, kun Ilves pelaa Lauri Alamyllymäelle paikan, mutta VPS hoitaa tuon. Siinä tulee Lauri Alamyllymäki tuonne pilkun tuntumaan, mutta ei onnistu. Siinä nuori mies kuvissa. Tästä tulee Ilvekselle 7. kulmapotku. Joku VPS-pelaaja nyt siellä on. Siellä on Teemu Honkaniemi, näyttää se olevan tuolla maassa. Lopulta sieltä Honkaniemi nousee. 87 minuuttia. Ilveksen kulmapotku, Emenike pallon takana. Näin sieltä se lähtee. Tiukka sisäänpäin kierre, sitä tulee. Pallo jää pyörimään tuonne boksiin ja se pusketaan sinne. Nyt on Ilveksellä paikka. Jo sillan päälle tulee. Pallo leijailee ja se tulee kuin untuva tuohon hyppysiin. Ja sillan pää ottaa sen varmoihin käsinsä. Näin sillan pää puhaltaa Nevalainen pilliin ja keskiympyrä.